No niin, se on jo Nomlokster Primoi ja tervetuloa mun toisen yöblogin parin ja joo, taas yöblogi ja en mä tiedä tykkääks te katsoa näitä yö blogeja. Mut ei oo yhtään likee tai dislikee ei oo tullu edelliseen yöblogiin, niin en tiedä mitä porukka on mieltä tästä mun yö blogin jutusta. Juu. Että näin. Ajatellaan, nyt on lauantai. Lauantai. Kyllä. Eilen oli perjantai, nyt on lauantai. Vois tehdä näitä enemmän jatkossa näitä yövideoita. Että joo. Tällaista iltoa en oo nähnytkään. Miksi joku luulee, että on tilto? Ei mulla oo tiltoa. Ei tää oo tilto. Onks tiltossa tännöstä X43 ympyrää? No ei ole. Tää on PlayStation Move kapuulla. Joku kysyis laulun kanavalta. Miksi laulaa tiltoon? No. Ei näy kyllä tiltona näytä. Tää on PlayStation 4 VR Move Control liikeohjain. Ihan outoin. Joku luulee tännöstä tiltoks. Mitä vitsiä. Ei mulla oo yhtään tiltoa. Et. Joo. Eihän tiltos oo tännöstä nappia. Ei oo noina. Tai tännöstä. Tai tännöstä. Mitä näitä jonne oikein vaiva? Luulen liikeohjaita tiltoks. Just. Just insa sanoin minä. Tää on paras vesi muki. Miksi täällä on sammutettu valot? Varmaan äini. Tai hänen mies. Tai miehes. Ne ei nyt, kun mä myydän valoja päällä. Toi boksi on ihan turha päällä. Kukaan ei täynnä tällaista. Täällä on huono valaistus täällä huoneessa. Minun vanhassa huoneessani.
Joo. Miksi mä en saa enää dislike tai like enää videoihin? Siinä mun Simpson juliste, joka on niinku lauluna. Siinä on edellisen koiran menneeksi. Mitä? Mitä se niitä sanot, no mun mennä kisamaan koirin kanssa? Mä en osannut sanoa sitä sanaa. Mut kumminkin se on voittanut noin paljon. Entisen koiran nimi. Nyt on ihan hyvä valastus. Aina kun se lähtee päälle, niin se on vähän huono valastus. Sitten kun se on kauan päällä, niin sit se on ihan jeepa. Että joo. Jaas, portti on jätetty. Tuollainen, että koirat ei pääse. Ennen mä oon saanut heti. Dislike. Ohi. Nyt en saa ollenkaan turhaan katsojia. Joo. Ottakaa pikkuhetki. Ei näytä olevan. Ei oo.
Mut joo, mä lopetan nyt vlogin tähän. Hyvää yötä, nukkukaa hyvin. Ja se on heippa. Joo. Nähden. Aamulla kun heräilen. Olen varma striimaamaan, jos jaksan. Mutta joo, se on tältä päivältä näin, niin se on heippaa.